No niin, hyvää aurinkoista marraskuun päivää kaikille. Tervetuloa webinaariin. Mun nimi on Joonas Koistinen. Olen Crane Optimizerin perustaja ja ainoa työntekijä. Osa osallistujista varmaan tuntee, mutta osa on uusi, joten ennen kuin hypätään tuonne itse asiaan, niin mä kerron muutama sana itsestäni. Ja webinaarista sen verran, että kesto olisi noin 45 minuuttia. Kysymyksiä saa esittää milloin tahansa. Jos teillä on sen kysymystyökalun ongelmia, meillä oli teknisessä testissä vähän ongelmia sen kanssa. Jos tulee ongelmia, niin koettakaa uudestaan vähän myöhemmin, se pitäisi toimia. Ja kysymyksiä voi pistää sitten sen kysymysnappulan kautta ja katsotaan sitten esityksen lopuksi kysymykset läpi. Elikkä omasta taustasta sen verran, että talon rakentamisessa on ollut nyt noin 12-13 vuotta, toimitiloja, asuntoja, teollisuutta ja kaiken näköistä on tullut tehtyä tässä. Mä aloitin aikanaan SRV:llä 2012 laskennassa mallintajana ja määrälaskijana ja siitä siirryin sitten työmaa insiksi sairaalaprojekteille muutamiksi vuosiksi ja 5-6 SRV-vuoden jälkeen siirryin Bonavalle kehitysinsinööriksi. Ja siellä tuli tehtyä paljon töitä laskentajärjestelmien kanssa ja tuotannon kehitysprojektien kanssa. Olen seurannut ja oikeastaan kaikki, mikä liittyy tietomalleihin, niin oli kanssa sellaista, missä olin yleensä mukana. Tietomallit muutakin on ollut mulla uran alusta asti aina kovasti hyödynnettävissä, että koettanut saada kaiken irti niistä omaa työhön, mitä saa. Ja yrittäjänä on ollut nyt tässä 1,5 vuotta. Viime vuoden kesäkuussa aloitin yritystoiminnan. Suurin osa ajasta on mulla mennyt edelleen kuitenkin tuotekehitykseen ja jonkun verran tehnyt projektejakin tällä, mutta tämä on tietyllä tavalla uuden lanseeraamista. Ja nosturihommat on mulla pääfokuksessa, mutta teen myös sitten muuta konsultointia. 4D-aikataulutusta on tehnyt ja sitten myöskin sitten ihan softa- ja järjestelmäkehitystä pystyn tekemään. Ja ennen kuin mennään seuraavaan slideen, niin mä pistän tuosta teille kysymyksen vähän siitä, että miten tehdään ostosuunnittelua, aluesuunnittelua nyt. Pitäisi näkyä kysymys. Olitkaa noista se, mikä vastaa parhaiten teidän tämän hetken työskentelytapoja. Odotellaan hetki vielä. Mä tuosta jaan noin tulokset. Kun olettaa saattaakin, niin suurimmaksi osaksi tehdään edelleen niin PDF-editoreilla ja jonkun verran työkaluilla yksi siellä mallintaakin ainakin osaa kohteesta ja sitten on myös ihan perinteistä käsin piirtämistä. On mulle ihan mielenkiintoinen tieto. Kiitos vastauksesta.
siirrytään esityksessä eteenpäin. Eli mä oon tässä tämmöistä termiä kuin nosturioptimointi, niin viljely ja mitä tämä niinku tarkoittaa, niin se erityisesti keskittyy niinku sijainnin optimointiin ensinnäkin, mutta myös sitten sen konevalinnan optimointiin. Eli mä aikanaan huomasin työmaa ensinnä, että tämä ei ollut ihan hirveän helppoa, se ei ole kovin tarkkaa ja ei oikein ollut mitään semmoista työkalua, millä tämän pystyisi tarkasti laskemaan. Ja meillä oli semmoinen keissi, että meillä oli 3 torninosturia jo pystyssä ja vastaava tuli mut kysymään, että saadaanko me kaikki kivet ylös. Ja mä silloin Excelissä aikanaan laskin sen ja sieltä löytyi toistakymmentä kiveä, mitkä ei sitten olisi noussut millään tornilla ja ne oli ehkä 8 kerroksessa, että siinä alkaa tulla mobiilillekin sitten jo vähän vuokraa, kun sitä pidetään siellä pari kuukautta tontilla sen takia. Mutta me saatiin rakennesuunnittelijalle tietoa ajoissa, se sai jaettua ne kivet pienempiin ja säästettiin siinä sitten rahaa. Mä aloin miettiä, että onkohan tähän nyt jotain ratkaisua ja siitä se ajatus aikanaan lähti ja mä oon sitten omalla ajalla tätä kehitellyt ja sitten viime vuonna tuli sopiva hetki perustaa firma ja nyt teen tätä ihan ammatikseni sitten. Ja jos mietitään, että miksi niin kuin nosturit on tärkeitä, mikä on tärkeää tässä nostosuunnittelussa, niin tosi usein nämä nosturit palvelee sellaisia töitä, jotka tahdistaa koko projektia, eli ne on niin sanottuja kriittisen polun tehtäviä. Eli jos jossain tulee joku häiriö, mitä nosturista tulee häiriö, niin se vaikuttaa koko projektin aikatauluun, ellei sitten kiritä sitä menetettyä aikaa myöhemmin, mutta sekin maksaa rahaa. Eli siis tietyllä tavalla ne on nyt työmaaliukuhihnoja. Eli se on tosi tärkeää tehdä nosturisuunnittelu tarkasti ja laadukkaasti. Ja sitten tietysti siinä on turvallisuusaspekti, että kun nostetaan raskaita kuormia, niin senkin takia se on tärkeää suunnitella niin, ettei sitten tule yllätyksiä myöhemmin näissä asioissa. Ja mun tavoitteena ei ole niinkään se, että sanotaan, että tämä nosturi tähän kohtaan piste, vaan tämän koko menetelmä ja työkalun ajatus on se, että me pystytään tekemään luovemmin nostosuunnittelua, mutta sitä vertaamaan sijainteja, me pystytään katsoa eri vaihtoehtoja, vertaamaan keskenään ja saamaan enemmän tarjouksia myös sitten kalustovuokraajilta. Ja yksi, mikä on noussut tässä tietenkin 1,5 vuoden aikana, kun on keskustellut työmaiden kanssa ja kalustovuokraajien kanssa, niin vastuukysymys siitä, että mitäs jos kone ei olekaan sopiva. Jotkut ajattelee, että konevalinta on ehkä niin kuin konevuokraajan vastuulla, ne tietää parhaiten, mihin se kone käy, mutta todellisuudessa myös työmaan ja etenkin työmaan pitää tietää, että se kone, mikä vuokrataan, ihan pelkästään vuokrausehtojen takia, niin pitää tietää, että se kone on sopiva. Eli sitä ei voi sitä vastuuta, se on vähän harmailla alueella, että tästä on monia mielipiteitä, mutta kyllä työmaan ja mielellään totta kai myös kalustovuokraajan pitää tietää, että se kone on sopiva. Ne koneet on sopivia siihen kohteeseen. Yleisimpiä ongelmia liittyen tähän mitoitukseen. Arviointivirheet, ensinnäkin se, että painojen arviointi, katsotaanko me, että usein sieltä katsotaan, että tietyt painavimmat kivet, mutta se painavin kivi ei välttämättä ole aina se mitottava. Ja sitten nostavarusteet, niitä ei välttämättä arvioida ollenkaan. Saattaa unohtaa se kokonaan siitä. Kapasiteettien tulkinta, niissä on jokaisella nosturivalmistajalla vähän eri tapa ilmoittaa niitä samoja asioita. Siellä voi tulla tulkintavirheitä. Nosturikorkeus on myös sellainen, missä mä tiedän, että on tullut virheitä koukkukorkeuden määrityksessä. Ja se, että sitä korotetaan myöhemmin, niin sekään ei tosiaan ole ilmasta sitten. Toinen sellainen, mihin mä oon myös kiinnittänyt huomioon, on se, että kun me katsotaan niitä valmistajan arvoja, nehän ilmoittaa ne nostoarvot tietylle pisteelle. Eli tavallaan se, että etenee portaita, niin kuin tuossa ylemmässä kuvassa näkyy, että se on tuo punainen viiva. Että kun me mennään
raja-arvosta yli, katsotaan sitä seuraavaa, se jäävä kapasiteetti, sitä ei ilmoitettu, niin sitä ei välttämättä katsota. Ja kun tämän yhdistää näihin arviointivirheisiin, niin se vähän niin kumuloituu se, että jos me ollaan pyöristetty painoja ja katsottu vähän ehkä, niin kuin, että no 9 tonnia 40 metriä, mutta oikeasti se on 8 tonnia 35. Niin se on ihan eri tilanne. Se saattaa kalustovuokrana pakko tarjota se kone, mitä pyydetään, vaikka se oikeasti sen ei tarvitsisi olla niin iso siihen. Nostotehokkuus liittyy sitten ihan aluesuunnitteluunkin, että purkupaikat, varastointipaikat, miten ne on sijoitettu. Et jos purkupaikalta pitää kääntyä 180 astetta, että saadaan kivifakki ja sitten taas käännytään 180 astetta, että saadaan se lopulliseen sijaintiin, niin se kone onkin kääntynyt 360 astetta. Ja kun sen tekee monen kiven osalta, niin siinä alkaa mennä aikaa. Eli tämmöiset yksinkertaisetkin jutut vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten tehokasta se nosturin käyttö on. Ja yleinen ongelma on sitten se, että tietojen saatavuus, että jos olette selannut noita nosturimallien PDF-iä, niin ne on aika pitkiä dokkareita ja jokainen valmistaja ilmoittaa asiat omalla tavallaan ja se selaaminen on ajankäytön kannalta aika tehotonta ja riskit sitten virhetulkintoihin on myös aika isoja. Ja johtuen siitä, että tämä ongelma on aika tämmöinen monimutkainen, niin se kommunikointi esimerkiksi rakennesuunnittelijoiden suuntaan on monesti sitä, että ilmoitetaan se yksi maksimipaino. Se on ihan eri asia, että onko se 10 tonnin kivi 10 metrissä vai 50 metrissä. Että tällä menetelmällä pystytään paljon tarkemmin ilmaisemaan se, että mitä kivet oikeasti saa painaa. Ja rakennesuunnittelija tietää sitten, että okei, maksimipaino tässä etäisyydessä on tämä. Ja kalustovuokrojen suhteen sama juttu, että jos lähtötiedot ja tarjouspyynnön liitteenä olevat tiedot on niin kuin taso, että yksi nosturi kiitos, niin se tarjouksen laatukaan ole kovin hyvä. Että mitä paremmat tiedot, tarkemmat tiedot sinne saa, niin sitä enemmän saa tarjouksia, sitä parempia tarjouksia saa. Tämä mun ratkaisu niin perustuu siihen, että määritetään sijainnit, mihin nostureita voi asentaa mieluummin enemmän kuin vähemmän. Ne voi hyvin ottaa semmoisia paikkoja, mitä ei ole alun perin miettinytkään. Ja jokaiselle sijainnille lasketaan jokainen kivi, eli se ei perustu mihinkään sellaiseen, että 20% painavimmista kivistä. Sieltä ei rajata mitään pois, koska halutaan myös sit näyttää se, että kuinka paljon alle kapasiteetin joku kivi on. Ja olen rakentanut sellaisen algoritmin, joka osaa muutamalla mittarilla sitten asettaa nuo nostopisteet paremmuusjärjestykseen, jolla me päästään tuommoiseen heatmap-näkymään, missä on sitten optimaaliset sijainnit. Ja jokaiselle sijainnille on sitten myös se jakauma, että miten ne painot ja etäisyydet jakaantuu. Et jos ei sitten syystä tai toisesta sitä parasta sijaintia oteta, niin sitten tiedetään ainakin, että mikä se seuraus on. Reseptiikka, niin painojen osalta mä pystyn laskemaan painot kokonaan itse. Tai sitten jos tietomallissa on, niin mä voin käyttää niitä. Mä tarkistan ne aina, koska sielläkin on usein virheitä. Reseptiikka tarkoittaa sitä, että siellä katsotaan nostovarustelu sen elementin koon ja tyypin mukaan. Eli jos on vaikka yli 3 metriä pitkä ontelulaatta, niin se ottaa siihen nostopuomin mukaan. Eli se on parametrinen ja sillä tavalla fiksu, että se ei perustu mihinkään, että 10% nostovarusteluun, koska se voi olla huomattavasti enemmän. Ja lisämallintaminen on tärkeä juttu, koska jos me katsotaan vain niitä tietomallin objekteja, niin meiltä unohtuu sitten se purku ja varastointi, joka saattaa olla sitten etäisyytenä kauempana kuin se lopullinen elementin sijainti. Eli ne pitää ehdottomasti sinne mallintaan ja laskea mukaan. Toinen, mikä on tärkeä, niin sitten ympäristöesteet, viereiset rakennukset tai jos siinä on jo jotain nostureita pystyssä vieressä, miten ne vaikuttaa siihen tilan tarpeeseen. Ja sitten jos on jotain erikoisrakentamista, että tulee jotain isoja materiaalitoimituksia, koneita, laitteita pitää nostaa, niin ne voi myös mallintaa. Esimerkkinä vaikka toi Kansallismuseon laajennus tuossa keskustassa, jossa nostettiin torneilla niin betonipumppuauto kadulta toiselle.
jos vaan saa tietää sen betonin ja pumppuauton painon suurin piirtein, niin senkin voi sitten huomioida siinä laskennassa. Ja euroja on kerännyt tähän, eurot haluaa aina jokainen nähdä, ja tietysti näitä on vaikea arvioida ennen kuin asiat on jo pielessä, että siinä vaiheessa on sitten tietysti helppo laskea, että no mitäs tämä nyt meille sitten maksoi. Ja haasteena asettaa myös se, että kun työmaan 89 budjetissa saattaa olla budjetissa ja rahaa varattunakin tiettyihin juttuihin, niin sitä ei välttämättä edes nähdä semmoisena, että no hei, tästähän voisi säästää. Mutta isoimpina tietysti korostuu, jos pitää ylimääräisiä nostureja ottaa käyttöön ja käymään siellä työmaalla, niin hyvin nopeasti puhutaan 5-numeroisista summista, mitä siitä tulee. Elementtien lukumäärän vähentäminen, puhun elementtien optimoinnista, eli nyt kun me nähdään, että kivikohtaisesti, miten se suhteutuu siihen nosturin, kuinka paljon se menee ylikapasiteetin, me nähdään myös se, että kuinka paljon se menee alikapasiteetin, eli olisiko se mahdollisuus yhdistää kiviä ja vähentää lukumäärää. Se kappaleen lisähinta, niin se on yllättävän korkea, jos miettii, että siinä on asennus- ja saumatyöt. Elementtisuunnittelu saattaa olla hinnoiteltu kappalehinnoittain. Ja tietysti se aikatauluvaikutus myöskin, niin se on alkaa lähentelee jopa tonnia per kappale. Nosturimitoitus, niin se nyt on tietysti ilmiselvä juttu, että jos me pystytään pienentämään meidän konetta, niin me säästetään siinä. Tietysti tämän hetken markkinahinnat on semmoista, että se ei välttämättä ihan noissa numeroissa ole, mutta siinäkin puhutaan, niin voidaan puhua tuhansista euroista kuukaudessa, että se hyvin nopeasti maksaa tämän homman takaisin. Ja se, että tehdään nostosuunnitelma tehokkaasti, niin totta kai on tosi tärkeää, että sitä on vaikea arvioida, mikä se kustannussäästö siinä voisi olla, mutta mitä maksaa työmaa per päivä, niin ei nekään ilmaisia juttuja ole, että aina kannattaa asiat tehdä mieluummin fiksummin kuin tyhmemmin. Ja tuolla alimpana on myös tärkeä juttu, mikä nousee tosi usein esiin, on se torninosturin purku. Eli jos sattuu niin, että me katsotaan tarjousvaiheessa, että no ei, toi yksi kone on nyt halvempi, otetaan se. Se sattuu olla joku huiputon kone, missä sitten puomi pitää purkaa yhdessä osassa ja kääntökehä painaa 15 tonnia ja me ollaan yhtäkkiä siinä tilanteessa, että meidän pitää löytää 60 metriä tilaa jostain ja ottaa vähän isompi kone, 500 tonninen mobiili sinne, että me saadaan edes purettua sitä konetta, niin yhtäkkiä se muutaman tonnin säästö siinä kilpailutusvaiheessa muuttuukin 10 tonnia kustannuksessa purussa, kun ei mietitty sitä ennakkoon. Eli toi on tosi tärkeä juttu kanssa miettiä se asennus ja purku siinä osana sitä nostosuunnitelmaa. Jep. Jos se siitä slideista ei käytetä sen enempää niihin, vaan mennään itse työkaluun. Näytän teille ensin tuollaista mielikuvitusdemoprojektia, sen jälkeen vähän oikeita projekteja. Ja mä näytän tämän nyt ihan livenä, että tämä ei ole mikään nauhoitus. Eli sovellus on sellainen pohjainen, kirjaudutaan sisään ja se näyttää sulle projektit, mihin sulla on päässyt, klikkaat jonkun niistä, niin pääset tähän näkymään. Ja pikkasen tämän sovelluksen rakenteesta, eli vasemmalla puolet näytöstä on omistettu 3D-mallille, 3D-näkymälle, oikealla ylhäällä on kaavio, pystyakselilla on painot, vaaka-akselilla etäisyys, eli sitten kun me valitaan joku piste tähän, niin se näyttää meille nostettavien objektien jakauman. Ja alhaalla on sitten muutama nappula, millä säädetään suodattimia ja värjäyksiä. Mä oon koittanut pitää tämän mahdollisimman simppelinä tämän käyttöliittymän, ettei tässä ole ihan hirveästi opeteltavaa. Ja tästä päästään sitten nosturitietokantaan, jossa mulla on tällä hetkellä kaikki Suomessa käytettävät torninosturit on myös sitten tieto siitä, että
keneltä ne kyseiset koneet löytyy. Ja nyt jos mietitään, että mikä se on se ensimmäinen juttu, mitä halutaan katsoa, niin on tietysti se, että no mihin se kannattaa se kone pistää. Että konevalinto on aika turha miettiä ennen kuin sijainti on tiedossa. Niin nämä siniset on nyt niitä mahdollisia pisteitä sekä koneiden demoprojektissa. Mä oon vaan vetänyt tästä ympäri lähinnä visualisointi mielessä, että idea aukeaa mahdollisimman selvästi. Ja täällä Optimoti-tavassa on sitten 4 eri tapaa visualisoida. Jos mä klikkaan nyt tuosta, niin nyt nähdään sitten sen sijaan niin optimointituloksia. Eli vihreä on paras, punaisella on huonoin sijainti. Kokonaisuus huomioi painon ja etäisyyden. Sitten jos halutaan katsoa pelkkää kapasiteettia, ei mietitä puomin pituutta ollenkaan, niin pikkasen taas muuttuu värjäys. Ja jos katsotaan pelkkää, halutaan niin minimoida puomin pituus, niin sitten taas vähän eri tavalla jakautuu tuo parannusjärjestys. Ja lyhin nosto korreloi aika vahvasti kokonaisuuden kanssa, mutta sitäkin voi käyttää. Jos nyt otetaan tuosta käyttöön ja valitaan täältä piste. Jokaisen näistä pisteistä voi valita, ja kun se valitsee, niin nyt me nähdään sitten tämän kyseisen sijainnin jakauma, että miten nuo elementit tuossa kyseisessä sijainnissa sitten asettuu. Että jos mä valitsen tästä näitä pisteitä, niin pystytään sitten korostamaan näitä tuo mallissa, että mikä on mikäkin elementti. Nähdään tässä ne painavimmat. Tässä on käytetty tällaista NS-yleiskäyrää. Eli se ei ole minkään tietyn koneen käyrä välttämättä. Se voi projektikohtaisesti myös määrittää, että jos haluaa käyttää vähän jyrkempää tai loivempaa. Mutta se ajatus on se, että meillä pitää olla joku tällainen, minkä perusteella me sitten verrataan eri sijainteja keskenään, että tämä ei ole vielä minkään koneen käyrä. Ja jos on useita sijaintivaihtoehtoja ja haluaa niitä katsoa vähän, että miten ne nyt asettuu sitten keskenään, niin täältä pystyy myös lisäämään näitä pisteitä. 5 enempää ei kannata edes näyttää, että se menee aika sotkuiseksi. 3 on tämmöinen ihan selkeä, että nähdään niin kuin suurin piirtein, että mikä se niin kuin seuraus sitten on, että jos ykkössijaintissa on suurin piirtein 14 tonnin kapasiteettitarve. Okei, mennään tuohon vieressä ja se kapasiteettitarve tippuu, mutta sitten siellä onkin yhtäkkiä 98 metriä pisin elementti tai kauimpana oleva elementti. Ja kolmossijainnissa sitten on niin kapasiteettia ja pituutta lisää. Että nähdään tässä se, että mikä se on se, niin se todellinen ero, että nuo värithän ei sitä vielä kerro. Mutta jos valitsee useita pisteitä, niin nähdään sitten se, että mikä se on se todellinen laskennallinen ero noiden pisteiden kesken. Nyt jos palataan siihen yhteen pisteeseen, niin kun on yksi piste valittuna, niin nähdään, että tämä nosturitietokanta on nyt sitten laskenut tänne jokaiselle koneelle sen erotuksen. No, jos mä vaihdan tuota sijaintia, niin ne värit vähän muuttuu. Ja se laskee uudestaan sen eron noille, eli punaisella tarkoittaa sitä, että sekä etäisyys että kapasiteetti ylittyy. Jos mä klikkaan tuosta, niin se näkee paremmin, ja tuo vihreä on nyt sen nosturin, sen kyseisen mallin nostokapasiteettikäyrä ja mihin asti se nostaa. Eli 50,3 metrien puomi tuossa suurin piirtein. Nähdään, että siellä on elementtejä liian kaukana ja sitten on liian painavia myöskin. Keltaisella tarkoittaa sitä, että jompikumpi arvoista liittyy, että tässä puomin pituus on riittävä, mutta kapasiteetti ei riitä sitten läheskään. Ja täällä on suodattimet, millä voi sitten lähteä suodattaa sitä, että ei tarvitse katsoa näitä joka rivi, että sieltä näkee sitten vain ne, mitkä on vihreillä. Tässä on kuitenkin tässä kyseisessä demoprojektissa niin aika isot koneet ennen kuin päästään niin täysin vihreille. Mutta oikeastaan se on parempi näyttää toi
seuraava ominaisuus ilman tämmöisellä nosturilla, joka ei ihan riitä. Eli nyt kun meillä on yksi sijainti ja yksi kone valittuna, niin me voidaan visualisoida sitten se kivikohtainen laskenta. Eli tuosta klikkaa, niin nähdään tämä kapasiteettilaskenta tälle koko hankkeen kaikille kiville, mitä tuossa nostetaan. Jos pistetään tuosta osoitus päälle. Eli mitä tummempi väri, sen enemmän se on yli tai alle tämän koneen kapasiteetin. Eli tummanvihreällä nähdään tässä. Se näyttää myös tuolla kaaviossa se, että se on 7 tonnia alle kapasiteetin. Ja mitä vaaleampaan väriin mennään, niin sitä lähempänä se on sitten sitä käyrän arvoista. Kun mennään punaiseen, niin se tarkoittaa, että siellä on ylitystä. Jos katsoo vaikka näitä ihan painavimpia täällä, niin nähdään, että nämä on näitä 5 tonnia ylikapasiteetti suurin piirtein täällä. Eli tämä on se tapa, millä sitten nähdään, että mitkä kivet sieltä jää nostamatta, mutta sitten toisaalta sekin, että tämä on demoprojekti, niin tässä on ihan tarkoituksella tämmöisiä pieniä kiviä, mutta nähdään niin kuin saman tien, että tässä voisi ihan hyvin yhdistää näitä saumoja vähentää, että saadaan vähennettyä kivien lukumäärä. Tässä on oikeastaan ne 2 niin kuin peruskäyttötapausta, eli sijaintien optimointi ja sitten sen konevalinnan jälkeen tapahtuva visualisointi ja analysointi. On näyttää tuosta vielä muutaman muun ominaisuuden, jos ajatellaan, että sattuisi niin, että jää joku kerroksen sisään jotain, niin pystyy myös kerroksittain sitten näyttää täältä suodattamaan kerroksia pois. Nähdään vaan tietyt kerrokset. Jos haluan nähdä kaikki kerrokset samaan aikaan ja tutkimaan niiden sisältöä, voi myös levittää tämän mallin näin auki. Jos katsotaan tuosta päälle vielä tuo tagi tuosta, niin nähdään sitten voidaan mennä tänne kerrosten sisään tutkimaan näitä, että mitä ne on ne erot myöskin, ettei sieltä jää sitten jotain huomaamatta, mikä on se rakennuksen sisällä. Jossain tapauksessa voi myös olla sillä, että jos ajatellaan, että se menee vaikka jokin hissikulun sisään asennetaan kone, niin ne pisteet ei välttämättä näe, niin pisteiden korkeutta voi myös sitten säätää, että ne saa näkyviin, ne ei jää piiloon mihinkään. Ja toinen, mitä voi myöskin sitten tehdä jo tuossa heti alkuvaiheessa, että jos ajatellaan, että tiedetään, että ei me nyt mitään yli tuommoisia 75 metrisiä puomeja edes haluta katsoa, niin täältä voidaan nostopisteet rajata näin ja sitten klikataan tuosta, niin nyt se värjää vaan ne pisteet, jossa tuo maksimietäisyys on alle tuon 76 metriä. Eli ei tarvitse sitten miettiäkään näitä muita sijainteja, nähdään saman tien ne paikat, missä tuommoinen 75 metrinen puome riittää. Ja vaikka suurimmaksi osaksi mä oon se, joka tätä käyttää, niin projekteilla on tietysti oikeus päästä katsomaan näitä tuloksia, ja kun tässäkin on jonkun verran ominaisuuksia, niin mä oon tehnyt tänne myöskin sitten käyttöohjeet, löytyy täältä suoraan integroituna tähän systeemiin. Tämä on käyttötapauksittain, että mitä haluat tehdä, että jos haluat katsoa parasta sijaintia, sopivat nosturimallit, mitä elementit voi painaa, niin täältä klikkaa ja käy katsoa läpi. Niin on video-ohjeita, on kuvakaappauksia siitä, missä järjestyksessä, mitä kaikkea pitää tehdä. Ettei jää ihan sormi suuhun sitten, kun pitäisi oikeasti alkaa käyttää tätä projektilla. Ja tässä vaiheessa oikeastaan voitaisiin siirtyä ihan oikeaan projektiin. Mä oon uutta versiota käyttänyt siinä, niin nähdään vähän sitä nosturin mitoitusta myöskin, että mitä sitä pystyy tässä tekemään. Tuossa demoprojektissa sitä ominaisuutta ei ole.
Eli tässä on tämmöinen nimeltä mainitsematon. Ehkä jotkut tunnistaa asuinkerrostalo-kohde, pistetalo on vähän lamellia ja sitten tuommoista rivitalomaista tuossa keskellä. Ja kaikki samat ominaisuudet toimii ihan niin kuin noissa aikaisemmissakin, mutta se mitä tässä on nyt lisänä on sitten mahdollisuus luoda noin 3D-mallit noista nostureista. Eli nyt jos otetaan tuolta joku, otetaan mieluummin joku, missä on vähän pidempi puomi, nähdään noita säteitä enemmän. Niin nyt kun on kone valittuna ja piste valittuna, niin voidaan tuosta klikata, että lisää malli. Nyt se luo sen nosturimallin tuohon. Ja nosturimallilla on sitten eri asetuksia. Siellä voi säätää, että on puomin korkeuden, koukkukorkeuden. Voi säätää puomin suuntaa. Voi myös sitten kääntää perustusten suuntaa, alavaunun suuntaa. Ja itse asiassa tässä on vielä semmoinen, toki riippuu vähän siitä, että millaisia alavaunutyyppejä koneella on ja mitä sitten vuokraajalla sattuu olemaan, mutta tämä myös sitten säätää sen alavaunun koon, eli toi alavaunun harmaat, että se tuossa noin, mitä korkeammaksi mennään, sitä isompi se alavaunu on, eli se valmistajan arvojen mukaan niin vaihtaa sitä alavaunusta sen korkeuden mukaan, eli se tilatarve määrittyy myös sillä. Ja näistä 3D-malleista vielä sen verran, että ne perustuu valmistajan mittoihin. Ne ei ole ihan eksakteja tietenkään, niin kuin näkee, että on tarkoituksella aika tämmöinen simppeli, koska mulla on näitä satoja näitä malleja, niin joka ikinen geometria maksaa aina tilaa, ja niitä ei ihan loputtomiin viitti sitten ihan mielettömän tarkoiksi mallintaa, mutta se mikä tässä on valmistajan mittojen mukaan on puomin pituus tuonne kärkeen, eli se on ihan, siihen voi luottaa perän pituus, se mitä se vaatii takana tilaa, vastapainojen syvyys. Ja sitten kokonaiskorkeus näkyy tuossa keskellä, eli tuo on se niin kokonaiskorkeutta edustava tilan vaade, että jos on huipullinen kone, niin sitten se on huomattavasti korkeampi tuossa. Ja jos nyt ajatellaan vaikka, että haluttaisiin tässä sitä koukkukorkeutta miettiä, eli minkä korkuinen koneen pitää olla. Mä tuun tekemään siihen kyllä sellaisen automaattisenkin laskennan, missä voi valita tuon elementin ja sitten automaattisesti laskea sen korkeuden, mutta jos nyt manuaalisesti haluaisi katsoa tämän, niin voidaan tehdä ihan tällainen simppeli säätö tässä livenä, eli ei me kauaa, katsotaan tuosta, käännetään tuo puomi suurin piirtein tuohon korkeampaan kohtaan, lasketaan se tuohon, nähdään okei, 33,4 metriä, se plus 10 metriä on aika semmoinen perinteinen tapa määrittää koukkukorkeutta, niin 43,4, ja nyt meillä on sitten kone aika siinä korkeudessa, missä se pitääkin olla. Ja sitten nostosäteet on myöskin täällä. Nämä on valmistajan arvot. Eli on pikkasen harvakseltaan joskus. Puhuttiin, nosturin valmistajilla on vähän eri tapoja ilmoittaa, ja tuossakin näkee, että tuossa on 10 metrin välein, että siihen jää väliin aika paljon myös semmoista kapasiteetti, mitä ei ole ilmoitettu. Tässä voi korkeutta säätää ja sitten tekstien suunta menee tuon puomin suunnan mukaan. Sitten jos halutaan vähän tarkemmin katsoa vielä sädettä, niin voidaan myös näyttää yhdellä säteellä tuo kapasiteetti. Eli nyt se menee tämän vihreän käyrän mukaan, tämän sovitetun käyrän mukaan, eli vähän tarkemmin laskee sen kapasiteetin, jos tarvii ihan tiettyyn sijaintiin mennä. Eli nyt nähdään, miten toi
etäisyys ja kapasiteetti muuttuu sitä mukaan, kun me siirretään etäisyyttä. Eli jos nyt ajatellaan, että haluttaisiin katsoa, no mitäs tämä nyt tuohon nurkkaan sitten nostaa. Käännetään vähän konetta tuohon ja pistetään etäisyyttä lisää, niin näet, se on semmoista 9 tonnia, mitä siihen saa tällä kyseisellä koneella. Eli tällaista ihan koneen mitoitusti pystyy tekemään. Mä en ole vielä lähtenyt siihen, enkä välttämättä lähdekään kovin helposti, että aletaan niin kuin valmistaen joka ikistä palikkaa tänne katsoa, että se on sitten kalustovuokraajien hommaa ja osittain myöskin nosturin valmistajien hommaa tarjota semmoiset työkalut, mutta täällä pääsee jo siihen, että tiedetään, että saadaan ne lähtötiedot kuntoon siihen, että mitä oikeasti projekti tarvii ja että kalustovuokraajat voi antaa. Saa enemmän tarjouksia, saa parempia tarjouksia. Ja toinen, mitä voisit tehdä, että tähän tulisi nyt toinen kone. Otetaan toinen piste tuohon. Lisätään taas. Lisätään vaikka tuo sama malli nyt ajan säästön vuoksi. Toinen kone tuohon. Otetaan suurin piirtein, että se menee tuohon. No, pääsee kiertämään ylitte. Eli voisit useamman koneen keskinäisiä risteilyjä katsoa. Ja tästä nyt tietysti nähdään saman tien, jos pistetään nuo säteet päälle. Ja lasketaan tuo korkeus tuohon. Niin nähdään nyt niin tietysti saman tien, että kyllähän se tuolla osuu sitten tuohon toiseen koneeseen. Että ei pääse vapaasti kiertämään. Koneet tämmöistä pystyy aika hyvin visualisoimaan sitten näin useamman koneen tarkasteluilla. Sitten meillä on 36 minuuttia mennyt, on vielä hetki aikaa, niin voisin näyttää tuosta paria muuta projektia vähän. Saa sitten touchia siihen, että millaisissa projekteissa tätä on käytetty. Eli tässä on tämmöinen monitoimirakennus. Sen enempää mene detaljeihin, mutta alun perin ajateltiin, että kone olisi voinut tuoda tähän. Sitä suunniteltiin, työmaa suunnitteli tähän. Sitten oikeastaan todettiin, että no miksei nyt sitten katsotaan, että miten tämä toinen puoli. Ja vaikka ne on aika samanlaisia samalla koneella, niin se ero ei ole ihan hirveä, niin se minkä takia kuitenkin päädyttiin tänne on se, että jos verrataan tähän sijaintiin, niin näitä punaisia on lukumääräisesti paljon enemmän, ja kun tilanne oli se, että kuitenkin pystyttiin vielä vaikuttaa rakennesuunnitteluun tarvittaessa, niin se, että meillä on vaan yksi kivi tai muutamia kiviä, mitkä pitää jakaa, niin se on huomattavasti parempi tilanne, että se, että se kone tulee tänne ja ollaan siinä tilanteessa, että joudutaan jakaa useampia kiviä. Eli tässä on niin kuin se hyöty, että voidaan vaikka niin kuin näennäisesti 2 yhtä hyvää sijaintia, niin ilman tätä dataa, tätä visualisointia, niin ei oikein pysty sanoa, että kumpi sitten on oikeasti parempi, että jos sieltä tulee niitä kiviä, mitkä ei nouse ja jos pitää jakaa. Tässä on yksi esimerkki. Toinen vähän haastavampi kohde, missä oli sitten niin isoja elementtejä, että ei oikein löydy sellaista konetta, joka kaiken saisi. Tässä on toimitilan yksi lohko, tässä on vain yksi lohko, sen takia tämä näyttää ehkä vähän hassulta, mutta tässä oli sitten taas se tilanne, että jos niin pystytään näkemään saman tien, että oikeastaan pistettiin me se kone niin kuin mikä tahansa, niin paljon jää kiviä
nostamatta sillä koneella. Eli sitten kysymys on siitä, että no mihin se mobiili kannattaa pistää, mihin sen saa, mihin nurkkaan, lähdetäänkö painottaa niin tätä puolta vai tätä puolta siinä, että päästään niin hyvin nopeasti siihen kiinni, että ihan vaan klikkaamalla tästä se laskee saman tien sen, että mitä nousee, mitä ei nouse. Ja sitten toisaalta se, että tietysti tornilla, jos torni tulee, niin sillä kannattaa asentaa, se on nopeampi ja turvallisempi, kuski näkee paremmin, sillä kannattaa asentaa, jos se on, niin lähtee sitten minimoimaan sitä lukumäärää elementeistä, jotka olisi sitten mobiililla asennettavia kiviä. Tuossa on pari esimerkkiä. Tässä vaiheessa voitaisiin siirtyä sitten takaisin tuonne esitykseen, pari slaidia ja sitten katsotaan kysymykset tuohon ennen kuin lopetetaan. Vähän noista seuraavista, mitä tuossa nyt on työn alla ja tulossa lähiaikoina on iso juttu on tuo mobiilinosturit. Tuossa kuvakaapauskin se tämänhetkiset prototyypistä, että se on aika paljon vaikeampi yhtälö sitten tehdä, koska siinä pitää tietysti pystyä liikuttaa konetta, säätää sen puomin kulmaa ja pituutta. Ja sitten toinen, mikä siinä tulee, on se reitin suunnittelu, mutta nämä tulee lähiaikoina, eli nyt alkaa olla se hetki, että jos on joku sopiva projekti, jossa mobiilia käytetään, niin sitäkin voisi alkaa pikkuhiljaa pilotoimaan. Eli jos sattuu olemaan semmoinen projekti teille tiedossa ja haluatte kokeilla, niin pistäkää ihmeessä viestiä. Monen nostorin jatkokehitys, eli tuossa nyt näytin lähinnä sitä, että mitä tuossa voi manuaalisesti tehdä useammalla nosturilla, mutta tietysti tarkoitus olisi se, että kaikkea tarvitse ihan noin manuaalisesti tehdä, eli korkeuksia ja törmäystarkastelu tällaista tulee myös siihen sitten lisäksi. Ja yksi ei liity suoraan tuohon niin kuin mallinnusominaisuuksiin, mutta tärkeä ominaisuus on nostosuunnitelmien tallennus, eli siellä pystyy sitten tulevaisuudessa luomaan näitä eri vaihtoehtoja, tallentamaan sen ja sitten alkaa rakentaa uutta vaihtoehtoa. Ja se, mikä on aika luonnollinen steppi siitä, on sitten se, että pystyt lähettämään näitä vaihtoehtoja kalustovuokraille. Mä aika tiiviisti keskustelen eri torinosturivuokraajien kanssa tästä. On yhteydet sinne ja me käydään läpi näitä projekteja. Me käydään myös asiakkaiden projekteja läpi heidän kanssaan. Että opin itse siinä samalla ja sitten samalla käytetään tätä, hyödynnetään tätä. Ja tarkoitus olisi, että tulevaisuudesta on sellainen, missä voisit lähettää tarjouspyynnön kalustovuokraajalle. Ja sieltä voi saada ehdotuksia sitten niille koneille, mitä on pyydetty, tai sitten voi saada myös kokonaan uuden näkökulman siihen, että miten sen projektin nosto voisi toteuttaa. Ja myöskin siihen nostureen purkuasennukseen, mitä mä korostin tuossa, niin tarkoitus tehdä ihan omia ominaisuuksia, sellaisia, joilla päästään siihen etenkin sen purkutilanteen mallinnukseen ja laskentaan kiinni mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, että se ei tule sitten yllätyksenä, koska ne voi olla aika isoja summia, mitä siihen sitten menee. Palvelumalli on tällä hetkellä sellainen, että mä teen mallinnustyötä, mä teen tuon laskennan. Mä en itse asiassa edes halua antaa asiakkaiden niin tehdä sitä itse, koska siinä on paljon semmoista laadunvarmistusta ja muuta, minkä mä haluan tehdä itse, koska mä en halua, että ton softan tulokset on vääriä ja antaa väärän kuvan siitä, koska tietysti se on niin luonteeltaan sellainen ongelma, että jos siellä on yksikin paino väärin, niin se saattaa sotkea niitä tuloksia aika pahasti. Eli se on osa tätä pakettia on se, että mä teen sen mallinnuksen ja laskennan. Ja sitten ne tulokset julkaistaan tuonne sovellukseen ja sitten ne on kaikkien käytettävissä. Peruspaketti lähtee sitten noin parista tonnista ylöspäin. Ja siihen kuuluu aloitus- ja läpikäyntikokoukset. Siihen kuuluu niin kuin analyysiraportti, mun näkemykset ja suositukset siitä, että millainen sen nostosuunnitelman kannattaa olla. 5 käyttäjää pääsee siihen softaan mukaan katsomaan, jos haluaa itse tehdä sitä. Ja tietysti tukia, etenkin tässä alkuvaiheesta on uusi juttu, niin
Mut tulee tukea ja käyttötukea ja sitten sitä niin kuin suunnittelutukea paljon totta kai. Hinnoittelu on aina projektikohtainen, eli jos haluatte tarjouksen, niin pyytäkää, lähettäkää tietomalli mulle. Mä katson sen läpi, saatte tarjouksen sen perusteella, mitä nyt vaikuttaa hinnoitteluun, niin lohkojen määrä, sen hankkeen laajuus. Ja lähtötietojen taso myöskin, että onko siellä miten paljon sitten mallinnettavaa ja muuta. Ja sitten jos haluaa ekstrana siihen, on tarve tehdä aluesuunnittelua, niin sekin onnistuu sitten lisäpalveluna siihen. Ja päivitykset menee sitten niin, että jos tulee suunnitelmamuutoksia tai sitten työmaasuunnittelu muuttuu, niin ne hinnoitellaan erikseen, että se ei lähde nollista, että se ei tule se koko kustannus uudestaan siihen päälle, vaan me katsotaan sitten erikseen, että mitä se maksaa. Ja tuossa kutsussa niin tosiaan oli semmoinen maininta pilottiprojektista, eli mulla on tässä, mä tietysti koitan tehdä mahdollisimman paljon projekteja ja tässä alkuvaiheessa niin teen myös vielä pilottiprojekteja, jotenkin kun mä teen noita uusia ominaisuuksia ja muita, mä tarvitsen parannetta siihen, niin tällainen tarjous, että jos teillä on Tekla-malli projektilla, elementtijako on tehty, niin voitte pistää se mulle ja katsotaan sitten, että jos se on niin kuin kohtuullinen työmäärä, niin voin tehdä sen verotuksesta ja yksi pilottiprojekti per yritys. Jos tämmöinen kiinnostaa, niin pistäkää ihmeessä sähköpostia tulemaan tai soitelkaa, niin jälkätään palaveria ja keskustellaan lisää. Nyt just 45 minsaa täynnä, niin jos on kysymyksiä, pistäkää kysymyksiä ja katsotaan. Pari kysymystä on tullut. Onko jossain eri toimittajien nosturien IFC-tiedostokirjastoa, jossa olisi mukana myös nostokapasiteettia visualisoituna eri väreillä? No, mullahan tietysti on jollain tasolla semmoinen, voidaan tapauskohtaisesti katsoa, että on tiettyjä nosturimalleja, niin voin antaa jotain niistä, mutta sitä koko kirjastoa mä en tietysti luovuta, se on aika iso työ kasata sellainen jotain yksittäisiä koneita, niin ehdottomasti kyllä se varmasti onnistuu. Käyttääkö nosturiyrittäjät tätä järjestelmää? Kenelle osapuolet tämä on tehty lähtökohtaisesti? Ensisijaisesti tämä on työmaalle tehty ja jo itse asiassa niin kun, heti kun elementtijakoa aletaan tekemään, suunnittelemaan, niin tämä kannattaa tehdä tämä ensimmäinen versio, koska siinä on mahdollisuus jo lähteä optimoimaan juttuja. Työmaa on mun asiakas, nosturivuokraajat, niin mä teen heidän kanssaan nyt yhteistyötä. Mä oon itse aloittanut tässä ihan viime aikoina heidän kanssaan keskustelut siitä, että miten se yhteistyö voisi toimia. Ja näissä projekteissa niin mä koitan myös sitten vuokraajien kanssa käydä läpi näitä hankkeita. Tässä on vähän tämmöistä niin kuin tietynlaista kehitystä vielä jäljellä ennen kuin voi sanoa, että mikä se kuvio sitten heidän suuntaan on. Mutta ensisijaisesti niin työmaat on ja niin kun hankkeen päätoteuttaja on se, joka tilaa tämän työn. Pitääkö olla Teklalla mallinnettu malli? Revit-teemassa ei käy. No, voidaan tapauskohtaisesti katsoa. Kyllä mä Revitillä olen tehnytkin jo ainakin yhden projektin. Se on vaan vähän enemmän työtä mulle, että sitten pitää katsoa, että käykö toi pilottiprojekti siihen, mutta voidaan tapauskohtaisesti sopia siitä, että jos mun pitää se malli hirveän tarkkaan käydä läpi, jos on paljon virheitä, niin se on vähän isompi työ, mutta onnistuu kyllä millä tahansa mallinnussoftalla tehty, mutta se on vaan tuo pilottiprojekti on se, missä mä sitä Teklaa korostan. Voitko antaa myös jonkinlaisen hintahaarukan? No joo, mä siinä nopeasti sanoin, että se on 2 tonnista lähtee se peruspaketti, mutta projektikohtainen hinnoittelu, niin 2 5 000 € on semmoinen, että jos on oikein iso hanke, niin sit se kyllä niin kuin tuplaa sen työn, mutta tietysti tässä alkuvaiheessa mä koitan pitää sen semmoisen aika
kohtuullisen kustannuksen, että se perustuu se hinnoittelu siihen, että se maksaa itsensä vähintäänkin aina takaisin. Jep. Jos ei tule lisää kysymyksiä, niin päästetään ihmiset takaisin sorvin ääreen. Kiitän teitä suuresti ajastanne. Kiitos osallistumisesta. Ja jos on mitään lisäkysymyksiä tai haluatte firmalle oman demon tai muuta, niin ehdottomasti ottakaa yhteyttä. Tämä on alkuvaiheessa ja paljon on tekemistä, mutta on jo siinä vaiheessa, että tämä varmasti tuo lisäarvoa projekteille. Täällä tehdään semmoisia juttuja, mitä mulle työkaluilla ei pysty tekemään. Alright, päätetään tähän ja kiitän ja kuulemiin.